Hyvä jättö jälleen Rantaselta. Petäjä tulee nopeaan nousuun. Ohittaa Fialan. Pystyy pallon pitämään vieläkin. Sitten Hjelm ja hänen kutinsa. Ja menee maaliin tolpan kautta. Suomi johtaa 1-0. Ari Hjelm on jälleen näyttänyt, että hänellä on vaistoa ja kykyä maalintekoon. Näyttävä kääntö häneltä ja tolpan kautta Suomi johtaa 1-0. Tyytyväisiä ilmeitä Suomen vaihtopenkillä ja Erkka Petäjähän tämän erittäin hyvin oivalsi tämän tilanteen. Ja Hjelm kääntää ahdistettunakin. Miklosko on ehkä väärin sijoittuneena tuossa ja takatolpalta Suomen johto 1. No, Flicekkiä ei päästetty pelitilanteeseen. Kanerva. Hjelm menee jo. Kanerva oivaltaa sen. Hjelm saa pallon. Pitää sitä edelleen. Hovanets ahdistaa. Hjelm kikkailee. Pääsee syöttämään. Ja sieltä tulee Suomen 2-0. Johtomaali. Näin Suomi johtaa tätä ottelua 2-0. Ari Hjelmin erittäin hienon esityön jälkeen. Hän kikkaili siellä Hovanetsin kanssa. Pääsi syöttämään. Ja Suomi johtaa 2-0. Tässä näette Ari Hjelmiltä erittäin hieno taistelu. Ja hän nousee sinne ja takanurkka on tyhjänä. Ja Ismo Lius on maalintekijä. Suomi johtaa 2-0. Ja unelma on toteutumassa. Suomi voittamassa. 9 minuutin päässä on Suomen voitto tässä ottelussa. Toivottavasti poikamme jaksavat. Tiainen. Kanerva olisi ollut vapaana. Kuitenkin Kanerva ja Lius pelaavat hienosti. Ja Tiaisella mahdollisuus viedä Suomen 3-0 johtoon ja hän tekee sen. Tiainen tekee 3-0. Ja nyt on kalavelat maksettu. Tsekkoslovakian 3-0 voitto Brnossa on kuitattu 3-0 numerot Suomelle ja Suomen vaihtopenkillä on kuhinaa. Sieltä löytyy varmasti tyytyväinen ja liikuttunut Martti Kuusela. Petri Tiaisen täysosuma. Nämä ilmeisesti